Mulla tulee ihan ekan mieleen semmoinen puheen sorina ja kokkailun äänet ja koti on niinku eloisa. Mä kuulen paljon naurua ja se tunnemuisto on se, että siinä hetkessä elämä on tuntunut onnelliselta ja kevyeltä. Paulus, kun on tosi nuorena, 16-vuotiaana jo lähtenyt maailmalle putiksen perässä. Se on aika kova maailma ja Pauluskin on ollut tosi kovilla välillä. Äidinkeittiö on ollut turvasatamainen paikka, missä pääsee kokonaan sitä jalkapallomaailmaa karkuun ja missä kelpaa silloinkin, kun pelit ei ole kulkenut hyvin ja ei tarvitse niinku esittää. Äidillä on ihan uskomaton nauru. Silloin kun se menee hepuliin, niin se nauraa niin kovaa, että siltä valuu kyyneleet silmistä. Silloin tietää, että asiat on hyvin.